Moi! Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Sussu ja tänään mä ajattelin puhua kuivasta ihosta ja sen hoitamisesta mun omiin kokemuksiin peilaten, koska mulla on tosiaan ollut aika lailla koko elämäni kuiva iho, että mulla on edelleen aikuisiän atopiaa, mikä ilmenee sillä tavalla, että etenkin talvella mun kasvoissa on kuivia kohtia, etenkin täällä suupielien ympärillä on semmoista kuivuutta ja sitten silmien ympärillä on semmoista atopiaa. Ilmenee justiinsa, mutta kaikista eniten suupielissä ja tällä alueella, niin talvisin etenkin. Mun iho pystyy olla myös niin kuin sillattiin normaaliksi diagnosoitava jossain kasvohoidon yhteydessä, että välillä se on niin hyvässä kunnossa ja niin hyvin kosteutettu, että se on aivan niin kuin normaali. Mutta nyt niin kuin viimeiset sanoisinko pari vuotta, niin se on ollut suurimman osan ajasta kuitenkin sillä tavalla vähän kuiva, että siinä on näkynyt niitä piirteitä, mitä usein kuivassa ihossa on. Mä aloitan vartalon ihon hoidosta, koska vaikka kaikilla ei nyt olisi kuiva iho kasvoissa, niin aika monella on etenkin talvella ongelmia, että vartalon iho on kuiva, vaikka sitten kasvojen iho ei olisi. Niin mä tykkään käyttää sitten, niin kuin kuorintana oon tykännyt nyt käyttää tämmöistä kuorintaa, mikä mä oon saanut mun kaverilta lahjaksi, eli tämmöistä Ritualsin Good Luck Scrub juttua. Ja tässä on tämmönen ihanan öljyinen kuorinta. Ja tää tuoksuu ihan mahtavalta. Ja tää on tosiaan tämmönen tosi niinku öljyinen. Ja täällä on ihan siis öljyä todellakin täällä kuorinnassa. Ja tää on ollut aivan ihana vartalla kuorinta. Ja tästä tulee niin hyvä mieli jotenkin. Siis tää on niinku jotenkin aromaattinen tää tuoksu tässä. Et mä oikein paljon tykkään tästä kyllä tästä kuorinnasta. Että tää on niin hyvä mun kuivalle iholle kuorinnaksi, koska tää kosteuttaa niin hyvin, että melkeinpä ei tarvitsisi laittaa mitään kosteusvoidetta sen jälkeen, kun on tällä kuorinut. Että tykkään tästä ihan super paljon. Sitten mun mielestä paras vartalovoide, mitä mulla on koskaan ollut, on ollut tämä Lushin vartalon hoitoaine Rose Argan. Ja tosiaan tää on niin uskomattoman hyvä, että vaikka ette uskois, niin menkää koittamaan, koska tää on niinku erilainen kuin noi vartalon voiteet, koska tää oikeesti jää siihen iholle sillä tavalla niinku oikeesti tavallaan, miten sen selittäis? Siis se vaan jää oikeesti kosteeksi, eikä silleen, että se tavallaan ei tunnu, että kaikki niinku tavallaan imeytyy sinne, vaan se vaan jää käsittämättömän kosteeksi semmoisella oudolla tavalla, mitä mä en osaa selittää. Mut ihan siis käsittämätön. Ihan käsittämätön. Mä tykkään tästä, mutta mä voisin kuvitella, että kaikki ei välttämättä tykkää sitä, että se just niinku jää sillain kosteeksi. Mut mä tykkään siitä, koska mä tarvikin semmoista, että se oikeesti jää kosteeksi, koska jotkut vaan on, ja suurin osa vartalovoiteista on liian kevyitä mulle, niin toi on tosi hyvä. Et voin suositella, jos kärsit kuivista sääristä tai jostain. Ja sitten toinen asia, mitä mä tykkään käyttää, niin on esimerkiksi tämmönen Uttergrammin Body Balm Shea Butter. Eli tää on ihan sitten tämmöstä niin kuin öljyä, tämmöstä kovaa shea-voita. Ja miksi mä sanoin öljyä? Shea-voita. Niin ehkä sen takia, että koska tää menee aika semmoiseksi öljyiseksi. Tosiaan sitten kun se menee tähän iholle, niin se menee semmoiseksi niin kuin öljyiseksi sulaa. Niin tästä on tykännyt kans tosi paljon. Että aivan ihana, mutta ton kanssa joutuu vähän kauemmin sillain levittää ja työstää, koska se pitää tavallaan just saada niinku sulamaan, niin tää on sitten niinku nopeampi. Ja sitten tätä mä en haluska laittaa silleen niinku päiväksi, koska en mä halus laittaa tän päälle sukkahousuja esimerkiksi jalkaan sitten, kun se on niinku öljyiseksi menee. Sitten yksi asia, mitä mä suosittelen, jos on kuiva iho, niin mä suosittelen karvojen poistoon, jos haluaa karvat poistaa, niin vartalosokeria. Eli mulla on video mun kanavalla, missä mä testasin tätä Easy Sweetin vartalosokeria. Ja tämähän on aivan loistoa niin kuin herkälle ja kuivalle iholle, mutta toki muillekin ihotyypeille ihan muutenkin mahtava tuote. Ja vartalosokerointi
muutenkin karvojen poisto on mun mielestä oikein ihana juttu. Ja tosiaan tää ei sillä samalla tavalla kuivata ihoa kuin joku sheivaaminen. Ja tätä ei tarvitse tehdä niin usein. Niin todellakin suosittelen, jos kärsivällisyyttä riittää, niin panostamaan semmoiseen hetkeen, että sä poistat ne sun karvas, niin sitten ne on aika kauan poissa tosiaan. Että mä tykkäsin kyllä tästä tosi paljon ja pitäiskin nytten taas poistella täällä sitten karvoja, kun olen vähän kasvatellut niitä, että saa sitten poistettua, ettei koko aika ole sheivaamassa. Tossa oli noin vartalotuotteet, mitä mä suosittelen. Ja sitten mennään kasvojen ihonhoitoon. Tietenkin ihan ensimmäisenä pitää juoda paljon vettä ja pitää huolehtia, että ruokavaliosta saa sitten kaikki tärkeimmät ravintoaineet ja sitten, että saa sieltä niitä hyviä rasvoja, niin se auttaa jo hyvin paljon ja sillä pääsee jo pitkälle. Eli totta kai ruokavalio pitää olla kunnossa ja pitää muistaa juoda vettä, että ne nyt sanon ihan alkuun, että kukaan ei sitten valita, että en maininnut niitä asioita. Ihan mun ensimmäinen vinkki kaikille ihmisille on käydä kerran elämässään edes kasvohoidossa ennen kuin alkaa läträämään minkään tuotteiden kanssa oikeesti. No, todennäköisesti näin ei koskaan käy, että ettei olisi ehtinyt mitään kosmetiikkatuotetta käyttää ennen kuin menee kasvohoitoon. Antaisi niin kuin ammattilaisen sitten kertoa, että mitä tuotteita kannattaisi sillain käyttää tai minkälainen ihotyyppi on. Suurin osa on ihan pihalla siitä, että minkälainen niiden iho oikeasti on. Esimerkiksi Herran Jumala, mitä mä olen tehnyt mun kuivalle iholleni, kun mä olin nuori. Mä olen käyttänyt siis nuorempana semmosia tuotteita, mitä kaikki muutkin käytti. Eli mä oon käyttänyt jotain niin kuin tällaisia tosi niin kuin savipitoisia putsareita, missä on ollut vielä kaiken lisäksi rakeita. Eli nehän on imennyt mun ihosta kaiken viimeisenkin, mitä niin kuin rasvan ja kosteuden, mitä niissä on ollut. Niin voi että kuule, niin kuin viimeinen asia, mitä oikeasti kannattaisi tehdä niin kuin mun iholle. Että joo, varmaan jotkut mun kaverit, joilla on ollut rasvainen ihotyyppiä, ne on kärsinyt jostain finneistä, niin ne on käyttänyt semmosia tuotteita, ja mä oon sit fiksuna käyttänyt myös, koska ei tiennyt paremmasta, mutta voi että kun olisin käynyt silloin kosmetologilla. Pointti oli, mene kosmetologille ensin ja sieltä sitten saat tietää, minkälainen iho sulla on. Ja jos sun iho on sitten kuiva, niin mitä sille sitten, mitä mä suosittelisin, että sille tehdään. Eli ihan ensimmäisenä putsarit, niin semmosia kosteuttavia putsareita. Mä käytän tämmöstä Madaran Cleansing Milkkiä, mut mä tiedän, että jos sulla on vielä kuivempi iho kuin mulla, niin tääkin saattaa olla liian sillain ei tarpeeksi kosteutta. Sitten sen jälkeen, kun on poistanut meikit, niin tää poistaa sitten ne muut liat sieltä kasvoilta niin hyvin. Meikin putsaamiseen, niin kuin silmämeikin putsaamiseen, mä käytän öljyä. Mä suosittelen sitä kaikille, etenkin kuivaihosille, niin silmämeikit poistamaan öljyllä ja sitten käyttämään jotain kosteuttavaa kasvoputsaria. Ja sitten mä suosittelen ehdottomasti käyttämään kasvovettä, ja nyt moni on silleen, mä oon käyttänyt kasvovettä ja se kuivatti ihan kauheasti ja kirveli ja kaikkea. Mutta kun niitä kasvovesiä ei ole vain semmosia ihohuokosia supistavia, vaan niitä on kosteuttavia ja ne on tehnyt mulle ihan kauhean ison niin kun, muutoksen ja niin kun, ne on tosi niin kun, hyvä juttu mulle, tämmöset kosteuttavat kasvovedet. Koska sen jälkeen kun on putsannut kasvot, niin se iho on vähän semmonen niin kun, pikkusen saattaa keristää ja sitten semmoinen kosteuttava kasvovesi siihen, niin ai että se tuntuu ihanalta ja rauhoittavalta ja viilentävältä. Niin todellakin suosittelen kosteuttavaa kasvovettä. Eli kaikessa etsitte kosteuttavaa, jos teillä on kuiva iho. Ja kuivaakin iho on tosi tärkeää kuoria, että mun iho menee välillä vähän silloin tukkoon, kun se on niin kuiva. Niin sitten kuorinta oikeasti auttaa siihen, mutta ei ihan minkälainen tahansa kuorinta, vaan se pitää olla kosteuttava kuorinta. Ja kosteuttavia kuorintoja on mun mielestä aika vaikea löytää, että tosi moni on silleen mulle, että joo, mä käytin tämmöistä kuorintaa, mun mielestä on kosteuttava, ja sitten mä koitan sitä, mä oon silleen, joo, tässä on save ja tää vetää mun ihon aivan kuivaksi. Että ihmisillä on tosi niinku harha käsitys siitä, minkälainen on oikeasti kosteuttava ja hellävarainen kasvojen kuorinta. Että niitä on aika vaikea itse asiassa löytää, niin se pitäisi olla joku tosi, tosi hellärakeinen ja sitten kosteuttava, oikein kosteuttava semmoinen voidemainen kuorinta.
Tai sitten entsyymikuorinta, jos sun iho on tosi kosketusherkkä, että se on niin, niin pahasti kuiva. Ja riippuen siitä, kuinka ärtsyssä kunnossa sun iho on, niin sitten voi kuoria esimerkiksi kerran viikossa. Mä pystyn kuoria kerran viikossa mun ihoa, mutta pitää olla tosi tarkka siinä, että millä sä kuorit sitä sun ihoa. Ja siinäkin totta kai auttaa, jos menee sitten vaikka tuonne jonnekin sukoksella ja pyytää sitten oikeasti niitä ammattilaisia siellä auttamaan, että mikä on oikeasti kosteuttava kuorinta, koska heidän pitäisi se kyllä osata teille neuvoa sitten. Ja se, mihin se kuorinta myös auttaa, niin sehän on sitten just näihin ryppyihin, mitä kuivaan ihoon tulee niin paljon helpommin, niin paljon aikaisemmin kuin muihin ihotyyppeihin. Paitsi sitten tietenkin, jos hoitaa sitä todella hyvin, niin tietenkin kuiva iho voi säilyä todella kauniina nää rypyttömänä pitkään. Mutta ainakin mulla noi otsarypyt on semmonen vaiva, minkä mä huomaan, koska mä teen tosi paljon tälleen. Niin mulla on niin monta, niin pari vuotta jo ollut semmoset oikeesti rypyt tässä, että ne ei varmaan enää lähde pois. Mut mä nyt luulen, että lähinnä mä huomaan ne sillain, mut joo, jotenkin silloin kun mulla on meikki, niin sitten kun mä teen näin, niin sitten ne jää ne jäljet oikein tohon noin. Mikä on tosi ärsyttävää, mutta todellakin niin kuin mä aina, kun mä kuorin ihoa, niin mä kuorin tosi hyvin sitten just noista mun otsarypyistä ja sitten tästä näin. Mulla tulee tommoset huolirypyt tohon, ei saisi olla niin stressaantunut ja huolestunut koko aika. Ja sitten tänne täältä mä kuorin oikein hyvin näistä kohdista, koska sitten se aktivoi justiinsa sitä sun ihoa ja tälleen, niin sitten ei tule niin paljon ryppyjä. Ja sitten toki kuivassa ihossa niin on myös se, että niitä anti-age-tuotteita ehkä joutuu alkaa käyttämään vähän aikaisemmin kuin mitä vaikka joku rasvaisessa ihotyypissä. Niin joo, mulla itselläni ei ole tällä hetkellä vielä ollut anti-age-tuotteita. Mä oon 23-vuotias, mutta ei se olisi mitään ihmeellistä, jos niitä alkaisi tässä jo 2 vuoden päästä niin kuin ottamaan käyttöön. Joksikuksi yövoiteeksi tai jotain, että ei se olisi mitenkään kummallista itse asiassa. Jos ottaa siis semmoisen tuotteen, missä se ikähaarukka on semmoista 20-35 vuotta tai jotain, että ei ota mitään siis 40-60-vuotiaan tuotetta, vaan siis jotain tällaista vähän nuorimmille suunnattua anti-age-juttua. Ja mitäs muuta? Sarjassamme kauheat asiat, mitä tein nuorena. Mä käytin semmosia kunnon savinaamioita mun kasvoille. Niitä halppissavinaamioita, mitä sai tyyli eurolla tai jotain. Käytin niitä ja nehän on taas ihanasti vetänyt viimeiset rasvat minun naamastani pois. Eli pitää käyttää kosteuttavia naamioita mielellään sitten, kun on kuiva iho. Ja mulla on ollut mun nytten pitkäaikainen suosikki tää Madaran SOS kasvonaamio. Ja tää on tosi ihana ja mä käytän tätä ihan pari kertaa viikossa. Ja tän voi jättää yöksi, minkä takia tykkään tästä todella paljon, ettei tarvi pestä pois, koska kuivan ihonkaan on kanssa se, ettei kannata koko ajan olla läträämässä vedelläkään. Joten mitä vähemmän sitä naamaa joutuu pestä, niin sen parempi, et ei oo kauhean kiva, että se joudut laittaa naamion, pestä sen pois ja tälleen, että mieluummin laittaa naamion ja sitten oikeasti antaa sen vaan olla. Ja seuraavan kerran pesee kasvot aamulla, niin se tekee sitten hyvää kuivalle iholle. Ja sitten yksi asia, mitä mä suosittelen kokeilemaan, on se, että mä teen silleen, että mä pesen mun kasvot niinku illalla silleen kunnolla, että mä pesen niinku meikit poissa. Niin tuolla öljyllä ja sitten tuolla puhdistusmaidolla ja laitan kasvovettä. Mutta aamuisin niin mä käytän yleensä pelkkää kasvovettä, että mä en käytä sit puhdistusmaitoa ollenkaan, koska mä koen, että sille ei ole mitään tarvetta. Kun on eri asia sitten, jos sulla on niinku vaikka akne tai joku tämmöinen, se on ihan eri asia. Mutta kuivaihoiselle niin suosittelen koittaa sitä, että käyttäis vaan kasvovettä aamulla. Niin se yleensä rauhoittaa sitten sitä ihoa, jos se on tosi ärhäkässä kunnossa. Ja yövoiteeksi totta kai suosittelen semmoista oikein ihanan kosteuttavaa ja täyteläistä yövoidetta. Ja jos on justiin sen tarvetta sitten jo anti-aging tuotteen, niin sitten iän mukainen semmoinen toki. Ja sitten voi käyttää tämmösiä
seerumeita. Mulla itselläni ei tällä hetkellä ole seerumia, mutta mä ehdottomasti halusin talven varalle jonkun ihanan kosteuttavan seerumin tonne ainakin yöksi. Ja sitten silmän ymmärrysvuodetta mulla ei ole koskaan ollut, mutta mun pitäisi oikeasti. Nyt mä kyllä valehtelin. Kyllä mulla on ollut silmän ymmärrysvuodet, mutta se ei ollut semmonen. Se oli semmonen aika kevyt ja mä halusin semmoisen huomattavasti kosteuttavamman ja täyteläisemmän silmän ympärysvoiteen. Ja joo, kyllä mä tykkäsin siitä, mikä mulla oli, mutta se oli semmonen, että sitä pystyi käyttämään ihan helposti päivälläkin. Ja mä halusin mieluummin semmoisen, mikä olisi paljon kosteuttavampi, että se olisi mieluummin semmonen vaan yöks lähinnä. Ja joo, musta tuntuu mennä, että mun silmät on, tai silmien alue on just, se on aika kuiva, niin kuin mä kerroinkin tuosta atopiasta ja tälleen, ja muutenkin aika semmonen, se ärtyy sitten aika helposti toi silmien alue, ja muutenkin, että sitten ei tulisi tämmösiä ryppyongelmia ja tälleen, koska jos laittaa voidetta sitten tonne, normaalia voidetta tänne silmien alueelle, niin sitten mun silmät ainakin turpoo yön aikana, ja joo. Sitten päivällä, niin toki joku kosteuttava voide, mutta sehän riippuu siitä, minkälaista tykkää käyttää, mutta mä tykkään siitä, että iho olisi päivisin aika semmoinen matta, joten mä en tykkää ihan hirveän paksuja voiteita käyttää päivällä, mutta että kuitenkin kosteuttavia ehdottomasti. Ihan mikä sitten sopii kenellekin parhaiten. Eli kuiva ihohan voi olla aivan mahtavan upea ja kaunis, mutta se on ainakin mun kokemuksen mukaan sitä vaan hyvin hoidettuna. Etenkin sitten, kun mennään niin kuin vähän pidemmälle tavallaan tässä iässä. Että nuorena se on aivan ihana ja kaunis, mutta sitten nyt vanhana 23-vuotiaana, niin mun mielestä alkaa niin kuin olemaan jo vähän sellainen, että se ei olekaan enää niin hyvä asia, että melkeinpä niin kuin kadehtii ihmisiä, joilla on rasvainen ihotyyppi, joilla on ehkä nuorempana ollut se akne, mutta sitten se iho on nyt niin kuin sillä tavalla, että se on edelleen rasvainen ihotyyppi, mutta se ei ole enää akne-iho, niin sitten heillä on aivan kaunis se täydellinen iho ja pysyy hyvin kosteutettuna ja sitten mä vaan niin kuin vanhenen ja mun naama vaan rupistuu ja menee ryppyille. Mut joo, kyllähän siis on just kuivan ihon on mahdollista olla kaunis ja silleen, kunhan sitä hoitaa, mutta olen niin kuin huomannut todellakin, että mä en enää pysty siihen, että mä en hoitaisi sitä ihoa. Niin kuin mä en voisi tehdä enää niin, että joo, mä pesen mun meikit vähän saippualla ja en laita koskaan mitään voidetta, kun jotkut ihmiset pystyy tehdä näin, mutta mä en pystyisi tehdä. Mun iho olisi varmaan tulipunainen ja niin kuin se halkee, eli se olisi niin kuin joku sahara. Mä en vaan voisi olla hoitamatta mun ihoa, että se siinä kuivassa ihossa on, että pitää ehkä sitten vähän enemmän investoida siihen, jos haluaa pitää sen naamavärkkinsä kauniin näköisenä. Eipä mulla mitään muuta, kun mä toivon todella paljon, että sä tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin muista painaa peukkua ylös ja muista tilata tämä kanava. Jos haluat nähdä lisää mua, niin vieraile mun kanavalla. Tilaa vaikka sekin, jos kiinnostaa. Ja ei mitään muuta, kuin nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka! Tai no, ei me kyllä varmaan nähdä kauneista vähän seuraavassa videossa. Nähdään seuraavassa mun videossa ja te näette jonkun muun seuraavassa kauneista videossa. Moikka!